Eletäänkö Suomessa erityisesti pääkaupunkiseudulla asuntokuplassa? Kyllä eletään, sanovat suomalaiset. Tuoreen LähiTapiolan arjenkatsaustutkimuksen mukaan yli puolet suomalaisista kokee, että pääkaupunkiseudun asuntomarkkinoita vaivaa hintakupla. Suomalaiset on tietysti oman kotitaloutensa osalta parhaita asiantuntijoita, ja jos he näin kokevat ja näkevät, niin silloin se tuntuu todella ja näyttää kuplalta. Mutta itse kun asiantuntijana katson asuntomarkkinoita ja niitä kuplaan liittyviä asioita, niin en itse pysty sitä vahvistamaan, koska hinnat on toki korkealla, mutta ne ei ole ehkä poikkeuksellisen korkealla. Peloista huolimatta asunnon ostoa tai vaihtoa harkitsee useampi suomalainen kuin syksyllä. Vuonna on vähän ehkä jarruteltu asuntokauppaa, niin se patoutunut tarve on kuitenkin olemassa. Ihmisten tilanteet muuttuu, tarvitaan lisää neliöitä, vähemmän neliöitä. Erityisesti nuorten osalta tietysti tämä tilanne korostuu, että siellä on ehkä niin kuin keskimääräistä enemmän sitä halukkuutta asuntokauppoihin tällä hetkellä. Tutkimuksen mukaan enemmistö suomalaisista kokee taloudellisen tilanteensa pysyneen ennallaan viimeisen vuoden aikana. Tämä on pääekonomistin mukaan hyvä uutinen. Yleisesti uutisvirta on ollut pikkusen negatiivista ja pessimististä, niin jos tässä ympäristössä kykenee säilyttämään sen optimismin ja uskon tulevaan, niin se on kyllä hyvä uutinen. Suomalaisilla on aika realistinen käsitys ostovoimasta ja ostovoimakehityksestä. Suomalaisten odotukset omaan työllisyystilanteeseensa ovat kuitenkin heikentyneet viime syksyyn verrattuna. Useampi uskoo tilanteen heikentymiseen kuin paranemiseen. Mekin odotetaan, että työttömyysaste hieman nousee ja epävarmuus on suuri. Kaikki tiedostaa rakennemuutoksen, kilpailukykyongelmat ja ne haasteet, mitä Suomen talouteen liittyy. Paineita on siihen suuntaan, että työttömyysaste tulee vähän nousemaan nykytasoilta ja työpaikat on entistä enemmän kiven takana tästä eteenpäin. Kannattaako nelihenkisen perheen nyt unohtaa talousnäkymien seuraaminen ja vain ostaa se haaveilemansa isompi asunto? Tarve, omat tulot, työpaikka, työpaikan varmuus, nämä kaikki on sellaisia asioita, jotka vaikuttaa, ja jos tämä kokonaisuus on kunnossa, niin ilman muuta nyt on hyvä hetki tehdä asuntokauppa.